Kaikkea on kirpeitä. Niinpä, ja oksennuksen makuisia tommosia mälliä. No aletaanpa sitten syömään. Hyvä. Nää viimeisen. Melkoin. Nämä ne on. Nää. Minkä makun? Oksennus. Me ei otettu mustikkaa. Eli. Vesma. Ei ole ne. Nääkö ihan hirveitä? Mulle tulee vielä 1, 2. Ei tunnista. Tää ei oo. Hei, tossa on muuten meidän pussi. Tää ei oo paha. Ei. Nää ei oo paha. Nää. Ne on hirveän kirpeitä. Musta nää oranssit ei oo pahoja. Mutta sitten nää punaiset ja vihreät. Onhan tuo oranssi vähän. Jep. Kaksi kerralla. Vihreä ja tummanpunainen. Näin. Näin. N, yhteen. Hirveä. Sulla on vähemmän. Mä söin enemmän ennen kuin me otettiin kuvua ja Joonaksella nyt vähemmän. Hei, monta sulla on? Haamuja. Haamuja 5. Haamuja 5, mulla 3. Mulla 2. Mulla on 4. Laitapa 2 suuhun. Sulla on 3. Nyt 2. 2 kerran. Mulla on ne äskeiset vieläkin suussa. 4 kerran. Hei! Nyt. Ei vielä. Mulla tuli tämmönen. Ihan hirveänä N, Y, T. Moro! Siinä meni alassu akka. Laitapa semmonen suu. Mulla on vieläkin niitä pikkupaskoja suussa. Oikeesti. Joo. Mulla maistuu ihan paska. Kyllä, että. Nää. Siis ne on ihan hirveitä. Kato! No on toisessakin ihan sairaana sokeri. Jep. Ja mulla ei oo yhtään toisessa kummassa. En saa silmiä auki. Mä autan. Lappu! 1! Syökää se. Joo, mä voin syödä. No niin, te saatte maistaa sitä. Haa. No niin. Joo.
sairaana sokeri. Tää nyt ikinä onkaan. Niin ja se on Moro.